täytyy vielä. Noin taas. Kato, juippi. Täällä on hienoa kyllä. Quack. Niin, natsia. Hei, anna mulle yksi. No varma. Anna mulle yksi. No varma. No okei, sä saat yhden, hemmeti. Joku. Pum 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 pum. Mä ulehdyn. Mä keksin. Kato. Hei, laittaa tää tuohon ylös, niin sä saat. Ei auta. Niin, mut sä saat tääni, jos sä autat. Okei, mä autan. No vedä nyt vähän. Sun täytyy laittaa toi kietoa tuohon puuhun. Kiitos. No niin, tässä on se. Kiitos. Mitä vittu? Hei, ne on ihan surkeita. Kato, juippi. Kyllä ne oli surkeet, mutta nyt on loppu tältä päivältä. Haha. Samperi. Tum. Mitä vittu? Lähde kotiin, Skaija. Siitä sai se jättä dilaavia. Mitä vitsi se mut teki? Mekkoja jääs. Kato, nyt mä otan tätä ja syön, no niin, mitä sä sakki? Sä otit ne. Anna se takas. Mikä? No se papu. Ei mulla mitään papu. No varmaan oikein se mikä papu on vaan herne. Ei ku mikä lie. Nyt sä delaat ja lähet. Kiitos. Mulle temee. Jaha, mulla on naru siihen. Moikka. Hähä, tyhmä orava. Ai, miten himo teki? Häh? Sheriffin tavarat. Otetaan tämä. Pum, mitä vit... Häh? Mitä? Mitä se halus ottaa? Apua! Sui. Lennän kotiin. Haha, nyt sä dilaat. Mitä? Se kirotun orava. Minä tapaan sen. Kiitos, herra. Kiitos papusta. Hei, takas, mä tapan. Tässä on trumpetti, pyssy, joku kransu, tikkari. No niin, löytää se vai? Noniin, nyt täytyy vaan löytää se mun kärry. Nämä on se hyvä. Vaikka. Pum. Mitä vittua? Okei. Ei, minä sain lahjan. Voi, miten iso. Mikä tämä oikein on? Kanootti? Ei, tämä on pähkinä, jättipähkinä. Toi on ihan pieni. Mä sain sen. Apu. Päästäkää vittu pois tuolta. Apua. Ai, miten siihen? Se oli lähellä. Miten se hullu ankka? Mä täytyy kepiä tapas. Kiitos pähkinästä. Mitä se nyt tekee? Se vei se mut taas. Tää merkitte sotaa kuule. Jes, mä sain se taas. Ne haluu sotaa ja sen myös hän saa. Ei osu tyhmä. Sumperi.
Tästä saatte merkit, ei kyllä sotaa eikä mitään muuta. No niin, tää tulee. No voi saamari. Te kuole. Mullissi pähkinä. Thank you. Ish. Sittilas.